Me ei nyt pärjätty tälle, mutta... Ui! No, täältä näin. No niin. Mistä sä ammut mua? Täälläkään ei oo mitään. Hui! Tsekataan. Perkov. Siin report, joo. Sielläkö se vielä? Okei, kolmostaso. Eikö nyt niin, että me ei ole... Eikö olla? Käytiin me vissiin kolmostasolla. Vai käytiin? Luultavasti ei käyty. No, tutkitaan nyt kaikki paikat. Oho, surffilauta. Mm-hmm. Onko sinä joku kansa? Ei. Täällä käy mitään. Turha käynti. Olitko sittenkään? Ei perhana, mihin mä tipun? Sotta vähän hömeilöstä. Ei Samperi, täältä mä tulin. Mä tulinko? En. Lastenvaunut. Ei mitään. Paljon tavaraa. Tää on kyllä uusi kerros. Mä en nyt täällä käynyt aiemmin. Se on lukossa.
Mikä paikka tää on? Jaha. Mä en tiedä, pitäisikö mun nollais täällä. Melko kuumat tulla tuommoinen epästabiili musta myymiä. Oi Samperi, onpa ainakin mun flikkejä sinne. Saatun. Sehän oli aggressiivista.
Hiljaiseksi veti vähän.